Morjesta ja tervetuloa uuden Lyhkäsen vinkkivideon pari. Kun oot kattonut loppuun tää Lyhkäsen klipin, niin sä tiedät, että miten sun kannattaa järjestää omat jikirasiat, miten ne pysyy aina nätissä järjestyksessä, miten sä saat jikipäät sopimaan samaan rasiaan ja miten ne vie mahdollisimman vähän tilaa ja että niitä olisi helppo käyttää. Seuraavaksi mä näytän teille, että miten mä oon nää omat sitten näihin rasioihin järjestänyt. Ja mä oon tosiaan mennyt se edellä tässä hommassa, että mun tarvis ottaa veneeseen mahdollisimman vähän tavaraa. Koska meilläkin on jikimalleja, värejä todella paljon. Jos mä ottaisin ne kaikki käytännössä mukaan omiin rasioihin, niin mulla olisi tuolla toistakymmentä rasiaa ja se on ihan liikaa ainakin mun mielestä. Mut nyt lähdetään kattoo, että miltä noi rasiat näyttää. Mulla on nyt tässä pöydällä kolme rasiaa. Ja aloitetaan vaikka tästä ensimmäisestä, mikä otetaan tähän esille. Niin kuin näette, kun katsotte tätä rasiaa, mulla on tässä jikipäät on samassa, ne on täällä alareunassa. Ja sitten mulla löytyy tästä samasta rasiastani 4,5-senttiset sädit ja sitten mulla löytyy siitä 5-senttiset smallfishit. Se, minkä takia mulla on sit kaksi eri jikiä tässä samassa rasiassa? No ensinnäkin mä saan pienempää tilaan enemmän jikejä, kun ne on tässä yhdessä rasiassa. Ja sitten kun ne on samaa kokoluokkaa nämä jikit, niin mun on helppo ottaa tähän alareunaan niille omat jikinupit. Eli kun tähän 5-senttiseen ja 4,5-senttiseen menee molempiin kakkoskoon jikipää, niin mun on ollut helppo pistää tänne laatikkoon sitten 4 grammaa kakkonen, 6 grammaa kakkonen, 8 grammaa kakkonen, 10 grammaa kakkonen, 13 grammaa kakkonen ja sit mulla on vielä 15 grammaa kakkonen. Ja nyt kun mä menen tonne veneeseen, niin mun ei tarvitse mitään muuta tehdä kuin jaahas, mä haluaisin ottaa tosta 4,5-senttisen sädin, niin mä aukasen vaan tämän rasian. Ja mulla on tässä samassa rasiassa niin siihen sopivat jikipäät. Ja sit jos mä haluan vaihtaa smallfishiin, niin sit mä otan siitä smallfishin. Tällä tavoin sul pysyy niinku todella hyvässä järjestyksessä jikit ja jikipäät tuolla veneessä. Ja aina kun sä haluat ottaa jostain rasiasta jonkun jikin, niin sulta löytyy siitä samasta rasiasta aina toi jikipää. Eli sun ei tarvi alkaa kaivamaan erillistä rasiaa yhtään mistä. Siitä vaan sitten jiki ja siitä jikipää pujotetaan se tonne paikalleen ja ruvetaan kalastamaan. Ja mä teen paljon vielä sitä, että sit kun mä lopetan kalastuksen, niin mä yleensä irrotan nää jikit ja jikipäät. Ja sit mä pistän ne ton paikoilleen ja sit mä laitan rasian kiinni. Näin mulla löytyy seuraavalla kerralla, kun mä lähden taas vesille, niin mulla on kaikki täällä samassa paikassa. Ja sit tässä on seuraava rasia. Ja tämmöseen rasiaan ne on taas mahtunut 2, 4, 6, 7, 14, 21 väriä näitä smallfisseja sädejä. Ja sit mulla täällä alareunassa on vielä madot, mitä mä käytän aina silloin tällä. Ja meidän toi pieni 10-senttinen mato, niin mä käytän siinä kans tätä pientä neloskoon koukkua. Siinä voi käyttää nelosta tai kakkosta. Mutta taas kun mä lähden veneeseen, niin mun ei tarvi mitään muu kuin avattaa mun mikrojikirasia ja katsoa, että minkä jiki ja minkä jikipää mä haluan sieltä valittaa ja pistää sen. Sitten päivä päätteeksi jostain jikitaulusta mä irrottelen ne kaikki ton paikoilleen ja lyö taas rasiat kiinni ja se on siinä. Ja ensi kerralla kun lähdetään vesille, niin kaikki on kunnossa. Eli näin sulle ei tule koskaan veneessä ongelmaksi se, että sun pitäisi lähteä etsimään jikejä tai jikipäitä jostain eri paikoista. Tai jos sä haluat lähteä vaikka pelkästään mikrojikaamaan, niin sun ei tarvi ottaako tämmönen yksi rasia sun reppuun, niin täältä tästä yhdestä rasiasta löytyy jikit ja jikipäät. Mä oon nyt tätä tyyliä käyttänyt viime kauden ja tämän kauden ja todennut se kyllä mun mielestä paljon paremmaksi kuin noi, että yhden rasiassa kaikki jikipäät ja sitten pelkät jikit on erikseen. Yleisesti mulla on sitten ne jikipäät aina jossakin muualla kuin siellä rasiassa, sit niitä joutuu irrottelemaan toisista jikeistä tai etsii jostain muualta. Ei mitään, kiitoksia, että katselit videoa ja seuraavaksi ollaan sitten ehkä vesillä. Se on moro!